moikka tyypit. Täällä on mun vieraana ja mun seurana hengailemassa Benjamin Peltonen. Hello, pelkkä Benjamin. Ai niin, anteeksi. Benjamin. Anteeksi, kyllä. Tää oli aika nöyryyttävää. Benjamin on se sukunimi oikeasti Peltonen. Mutta Benjamin on siis ihan sikasuosittu. Kaikki fiilaa sitä ihan hulluna, koska se on hyvä tyyppi ja ihan tälleen viehättävä. Oi, kiitos. Täysin säälistä sanoit äsken. Mutta mä ajattelin, että mä kysyn sulta jotain tämmöisiä vinkkejä. Joo. Koska sä oot saanut ihan hullun suosion Instagramissa. Ja tää on vasta mun toinen vlogipostaus. Okei. Sä katot mä oon noin säälivästi. Okei. Voi vasta toinen. Niin, mitä sä vinkkaisit? Mitä vinkkejä sulla on? No kuule, mä en oo mikään suurvloggaa itsekään. Mutta miten mä vinkkaan? Pitää olla vaan joku hyvä aihe ehkä, mistä kertoo. Okei, mikä on semmonen hyvä aihe? Siis mä oon viimeinen ihminen, kenen pitäis kysyä, koska meilläkin on ihan sikavaikeita päättää, mistä me kerrotaan. Siksi ne vlogit onkin vähän jäänyt. Mutta kerro itsestäsi, kerro sun upeasta työpaikasta. Täällä kyllä. Näetpä tonne päin vähän kameraan. Tää on tosi tämmönen niinku esteettinen. Kyllä. Sä voit tehdä vlogipostauksen underdogsista. Esimerkiksi. Joo. Siinä on jo kolme hyvää vaihtoehtoa. Kyllä, mutta toissa on ihan hyvä pointti, kun kuitenkin underdogs kertoo altavastajana olemisesta. Niin. Ja tällä hetkellä on tosi iso juttu kutsumaa kampanja. Niin. Ehkä joku niinku kiusausaiheinen postaus voisi olla semmoinen. Se olisi kova. Joo. Tuossa on potentiaalia. Joo. Toinen vaihtoehto on sitten vaan, että mä rupean pistämään samalla tavalla kuin Benjamin, niin hirveästi kaikkia puola-alaston kuvia sinne Instagramiin. Yes. Niin. No niin, mutta katsotaan. Kiitos tosi paljon. Kiitos itsellesi. Kiitos.